Tervetuloa viettämään luottamuksen rukoushetkeä tänne Hakunilan kirkon kappeliin minun ja Helin kanssa. Missä kuljenkin, olen sinun edessäsi, Herra. Psalmista 119. Minä riemuitsen sinun sanoistasi, niin kuin riemuitaan suuresta saaliista. Valhetta minä vihaan ja kammuksun, sinun lakiasi minä rakastan. Seitsemästi päivässä minä sinua ylistän vanhurskaista päätöksistäsi. Ne, jotka rakastavat sinun lakiasi, elävät rauhassa. Mikään ei horjuta heitä. Herra, minä luotan siihen, että sinä pelastat minut. Minä teen sinun käskyjesi mukaan. Minä pysyn uskollisesti sinun liitossasi. Se on minulle ylen rakas. Minä noudatan sinun liittosi säädöksiä. Missä kuljenkin, olen sinun edessäsi.
Jeesus Kristus, älä anna meidän unohtaa, että usko, toivo ja rakkaus ovat olemassaolomme perusta. Mutta elävä rakkaus merkitsee enemmän kuin kaikki muu. Ja sinä sanot meille, minä, Kristus, rakastan sinua. Tässä on sisäisen rauhan lähde. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puolemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Laulamme vielä yhden laulun ja sen myötä toivotamme sinulle siunattua iltaa ja yötä. Herra Jeesus, luo.